Onko sulla hetki aikaa? Mulla olisi tärkeä asia. Mietitkö sä, Tapio, koskaan, kuinka monelle ihmiselle sä oot oikeasti todella tärkeä ja merkityksellinen? Mikä? Olet meille erittäin tärkeä ihminen. Oho. Mä haluan sanoa, kuinka rakas ja tärkeä ihminen sä mulle oot. Voi tietysti, meillä on tästä saada vanha miehen itse. Mä haluan kiittää Maija kaikesta sun. Kyllä se tuntuu hyvältä. Mä